Hyvää päivää. Olen Ismo Orava, Kaukaan voimalaitoksen voimalaitospäällikkö ja toimitusjohtaja. Kaukaan voima on Lappeenrannassa sijaitseva voimalaitos, joka tuottaa lämpöä ja sähköä Lappeenrannan kaupungille ja UPM-10 Kaukaan paperi- ja sellu- ja sahalle. Me käytetään kotimaisia polttoaineita pääsääntöisesti, biopolttoaineita ja turvetta. Tällä voimalaitoksella ollaan pystytty korvaamaan niin tehdasintegraatissa kuin kaupungissa ulkomaalta tuotavia fossiilisia polttoaineita. Kotimaisilla polttoaineilla on iso työllistävä vaikutus täällä Kaakkois-Suomessa. Kaukaan voiman ansiosta tänne on syntynyt satoja työpaikkoja ympäristöön. Lisäksi nämä eurot jäävät pyörimään Suomeen ja tänne maakuntaan. Rahaa ei virtaa ulkomaille. Olen Reijo Kolehmainen, Lappeenrannan Energia Oy:n toimitusjohtaja. Lappeenrannan Energian kaukolämmön tuotannon kannalta yhteistyöllä teollisuuden kanssa saatiin aikaan polttoaineiden pohjan muutos. Ja tässä kuvassa näkyy, aiemmin käytetty maakaasu vaihtui pääosin turpeeseen ja biopolttoaineisiin. Tällä polttoainepohjan muutoksella kaupungin kaukolämmön tuotannon ominaispäästöt puolittuivat vuoden 2009 tilanteeseen verrattuna. Kaukolämmön päästöt puolittuivat ja tämä näkyy koko Lappeenrannan alueen hiilidioksidipäästöissä merkittävänä pienenemisenä siten, että ollaan jopa edellä tavoitetasosta.